Moi ihmiset! Mä ajattelin tässä tehdä tämmösen toisenlaisen videon. Elikkä mähän oon tehnyt joskus pari kuukautta sitten tein semmosen kiusaamisvideon, missä mä kerron oman tarinan, niin kun, minkälaista on ollut kiusattu. Ja te tiedätte, että mähän masennun tosi pahasti, on vieläkin masentunut. Ja sitten viitelyäkin on tullut ja tälleen. Ja tää on tosi herkkä, koskettava aihe vielä minulle, kun tää on niin tuore tapaus. Elikkä mä halusin puhua itsemurhasta. Elikkä et itsemurha, miten siitä selviää. Ja miten apua lakaa. Niin siitä on niin noin puolisen vuotta nytten, kun silloin joulukuussa. Niin, joulukuussa. Ennen jouluaattoa, niin mulla oli mennyt tosi huonosti, siis varmaan 1 kuukausi. Et mä olin niin koko ajan niin sairaalomalla koulusta, koska mä niin melkein viilsin heti kun pääsin kouluun. Mä ahdistin niin paljon, niin mä menin vaan vessaan ja viilsin tyyliin niin kädet auki. Ja sit se vaan meni vielä pahemmaksi se olo, minun ahdisti, masenti ja kaikkea. Me itkin monesti itteni unneen. Ja sit viimeinen romahdus oli se, kun mun eksä, eli mun entinen kihlattu, jätti mut tosi törkeästi. Se niin kun laittoi vaan tekstiviestillä viestiä, että joo, että me erottaa, ei tästä tuu mitään. Me oltiin niin kuin yhdessä reilusti yli vuosi. Ja mä yritin soittaa sille, että miksi se halusi jättää mut. Se halunnut vastata. Mä halusin tietää, että miksi se halusi jättää mut, kun meillä oli niin mennyt sille ihan hyvin. Ja näin. Niin yhtäkkiä vaan tulee semmonen kauhea uutinen, joo mä haluan jättää sut. Ja sitten mä en oo vieläkään saanut sitä selvitettyä, enkä mä enää halua ruveta niinku repimään vanhoja haavoja auki. Niin sitten niinkun mie itkin ihan hirveästi, siis mä en oo ikinä itkenyt niin paljon. Mä itkin varmaan 1 päivän tai parikin päivää, koska mä jotenkin tiesin, että se jättää mut ja näin, niin se oli ihan hirveetä, siis mie vaan itkin ja se tuntui, että se ei ikinä lopu. Ja olikohan se just lauantai-päivä, kun se jätti. Sitten siinä oli enää 2 päivää, niin kuin 24. päivä, eli joulupäivä, vai mikä jouluaatto, kun se nyt on. Niin mistä oli, se aamulla jätti mut, lauantai-aamuna. Niin sitten kun mä sen sille hillittyä, että mä en enää itkenyt, niin mä rupesin suunnitella, että hei, mulla on mennyt niin vitusti, enää on mennyt ihan perseelleen. Kihlattu jätti ilman mitään syytä. Mä oon viilellyt, mulla on tosi huono olo, ahistaa ja näin, niin mä olin aivan puhki, siis mä en oo ikinä ollut niin puhki kuin silloin. Ja sit mä suunnittelin sen 1 päivän, se oli tosi hätiköity päätös sen päivän ja muistan kun sit me mentiin vielä lauantaina perheen kanssa jonnekin jouluostoksille ja viimeisille jouluostoksille ja sitten kun mä pääsin kotiin, niin kävin. Mä tiesin, että meillä on vaikka minkä näköisiä myrkkyjä vessanpönttöön, kun siihen tarvitaan aikamoista aineet, että saa sen vessanpöntön puhistettua. Mä en muista sitä myrkyn nimeä, mutta se oli tosi syövyttävää, tosi myrkyllistä. Se oli äiti joskus saanut töistä sen. Niin mä sitä sen pöllin, sen pullon ja laitoin semmosen pienen limpparipulloon. Ja sit mä lievensin sitä vedellä. Ja sit vanhemmat oli mennyt saunaan ja sisko. Ja sit mä kävin pölliin iskan migreenilääkkeitä varmaan yli 50 tablettia. Eli siinä oli yli 10-kertainen yliannostus. Ja yksi semmonen migreenilääke oli ottaa 500 milligrammaa, eli aika iso paukku. Ja sitten
Mie vielä pöllin jääkaapista jonkun alkoholijuoman. Ja sit mä vaan niinku sanoin vanhemmille, että minua väsyttää, ja olisiko kello jotta ollut 6-7. Ei se varmaan ollut edes 7. Ja mä vedin ne lääkkeet sen alkoholinkaan, minkähän lie oli, ja tuli joku siideri tai tällainen. Sitten mä varmaan puoli tuntia mietin, että hei, että otanko me oikeasta syöttävää myrkkyä, että juonko me sitä. Ja mie sitten otin sitä, tai join ehkä alle desin, ja siis se oli aivan hirveä kokemus, siis tuntui, että mie saa henkeä, kun joku kuristas minun kurkusta, mie niinku tollaista ääntä pidin, ja sitten mie luulin, että mie oikeesti kuolen siihen, se oli ihan helvetin pelottava tilanne, ja sitten niinku keho automaattisesti rupesi oksentamaan sitä. Mie kerkisin oksentaa yhden ison oksennuksen lattialla. Siinä oli sitä pelkkää myrkkyä. Ja se heti niinku rupesi kihellöimään niinku kurkussa ja nielussa. Ja siis oli ihan kauhea tunne. Ja sit mä olin niin huonossa kunnossa jo, että heti kun olin oksentanut, niin mä itkin ihan hirveästi, kun menin niinku kontaten äiti Eskan luo ja me vaan itkin ja sitten vanhemmasta, mitä sä oot tehnyt, me vaan niinku huusin tai niinku yritin tehdä me niinku me sanoin, että me ei oo myrkkyä ja me en kerinyt edes sanoa että otin me sanoin vielä, että mä otin lääkkeitä. Ja siis se oli ihan kauhea tilanne, äiti ja Iska huusi, sitten sisko, niin se itki jossain nurkassa, siis se oli ihan kauheeta. Sitten vanhemmat, mä olin niinku lattialla vaan, niinku vanhemmat sanoivat, että hei me oksentamaan äkkistä pois. Mie sitten oksensin varmaan 5-6 kertaa vessanpönttöä, siinä samalla lähti niinku niitä lääkkeitäkin ulos. Ja sitten kun Iska sai ambulanssi, tai niinku soitti hätänumeroon, niin sitten Iska niinku itki ja äiti, me oltiin niinku kaikki ihan paniikissa ja vaan Iska sitten soitti ja varmaankin sitten se tuntui ihan kuin olisi monta tuntia mennyt, että olisi tullut ambulanssi, mutta siihen meni vaan 20 minuuttia. Ja sitten me olin niinku lattialla ja me taisin oksentaa lattiallakin. Me olin siinä omassa oksennuksessa ja me olin siinä maata ja me vaan itkin ja sitten me vaan halusin, sisko tuli itkeä ja me halasin sitä ja se oli niin, sit me oikein hirveän paljon muistoja ja niinku kaikki itkettiin ja me itkin sen takia vaan, ainakin silloin, että me näin miten paha olo minun vanhemmilla ja mun siskolla oli, niin sen takia me vaan itkin. Ja sitten kun Iska sai se hätänumero, sinne oli kututtu 2 ambulanssia. Ja sitten ne sanoi, että ei saa oksentaa, mutta me olin jo kerinnyt oksentaa niin sen 6 kertaa enemmän. Siis mulle niin ruvetettiin kaikkea jotain maitotuotteita. Me varmaan jo ihan pienen kerma semmoisen juoman, semmoisen pienen, missä oli varmaan ehkä desistä, puoli desiä. Sitten 2 semmoista pientä jogurttia vedin ja vedinks mie vielä vähän maitoa. Sitten tulikin ne ambulanssimiehet ja ne laittoi jotakin kuuntelivat sydänäänet verenpainetta mittasivat tälleen ja sinne kysyi aina kaikkea kysymyksiä. Sitten mie pääsinkin jo ambulanssin kyyttiin. Mie vaan itkin ja minua pelotti, kun mie sanoi, vanhemmat ei saanut tulla mukaan, ne tuli perässä. Niin sitten se ambulanssi antoi pahaa, se laittoi mulle kanyylin. Ja mielestäni se ei antanut särkylääkettä, kun ne vielä tutkit mitä myrkkyä mä otin. Ja sitten olisiko jotain 20 minuuttia mä olin sitten siellä keskussairaalassa. Ja ensinhän mennä sinne ensihoitoon, mikä se on, nyt muista. Myös laitettiin sinne, vanhemmat tuli perässä, mä olin vielä siellä ensihoidossa. Mut siirrettiin sängylle ja sitten siinä oli tosi monta ihmistä ympärillä ja sitten siinä oli joku lääkäri ja sitä tosi pitkään niinku, varmaan olin siinä puoli tuntia vaan olin. Ja mulle taidettiin sit siinä antaa
lääkkeitä suonen sisäisesti, eli kanulin kautta ja sitten pahoinvointilääkettä tämmöisen kanulin kautta. Ja sitten puolen tunnin päästä se lääkäri sanoi, että joo, että tähän ei voi laittaa mitään lääkehiiliä, koska se myrkky on niin vahva, että se ei immeydy, eikä mikä se on se vatsahuutelu ei voi tehdä. Jos se tehtäisiin, niin se vielä enemmän polttaisi näitä minun sisuskaluja, eli kurkkuunielua ja näitä, niin niitä ei voinut tehdä. Sitten minä pääsin sinne sivulle. Ja sitten mulla oli kusihätä, niin mulla tehtiin se pissänäyte ja näin. Ja sitten nämä vanhemmatkin oli jo tullut, niin sitten näin kun vanhemmat tuli ja en ollut ikinä nähnyt vanhempia tai siskoa niin särkynneinä. Ja sitten me oltiin siinä varmaan sen 10 minuuttia, niin me ollaan se äiti ja iska ja sitten sisko ja me luulin, että sitten me rupesin, että ei hitto, me halua kuolla ja sitten sitten tuli joku sairaanhoitaja, joka vei meidät jonnekin. Mikähän se oli? Teho-osastolle joudui menemään, mutta oliko se joku vatsapuolen niin teho-osastolle, nyt en muista tarkalleen, mutta viettiin sinne. Ja sit siinä me saan kuulla tosi ehkä maailman kamalimman uutisen. Sairaanhoitaja sanoi, että tässä kun ei pysty laittamaan lääkehiiliä, eikä pysty mitenkään ottaa sitä myrkkyä pois, niin se sanoo, että se myrkky imeytyy mun kehoon. Totta kai mä olin saanut jo puolet oksennettua pois. Ja puolet oli niinku sitten silleen kurkussa, ne mikä poltti koko ajan. Ja sit se vaan sanoo, että joo, ei tässä ole mitään muuta tekemistä. Sinun vaan seurattaan tässä, että joko se kuoret tässä vuorokauden sisään tai et. Ja se sanoi sen niin kylmästi, kai sen pitikin sanoa, se oli ihan oikein mulle. Sitten mä toin, että ei vittu, oikeesti mä voin kuolla tähän, mä en halua kuolla. Ja sitten kun mä olin siellä erikoisosastolla, tai siinä mikä se nyt on nimeltään, teholla, niin sitten kun me jätettiin vähäksi aikaa perheen ihan kahdistaan sinne, niin sitten me tajusin, että sitten meidän äitistä otin kädestä kiinni ja sitten me itkin ja sanoin, että äiti, minä en halua kuolla. Ja sitten minä sanoin vielä äitille, että minä en halua olla mikään henkilö, minä haluan pysyä tässä maailmassa. Sitten me kaikki itkettiin ja äiti sanoi vielä, että kyllä siellä selvität, et sä kuole siihen. Sitten äiti sanoi, että hän tulisi perään. Ei se ole oikein. Sitten Sitten menin niinku sitten nukahin, kun minua väsytti, kun mulle annettiin tosi paljon niitä pahoinvointilääkkeitä ja särkylääkkeitä kanulin kautta. Ja sitten minä heräsin vasta illalla. Olikohan sitten 10, mun vieressä oli joku hoitaja ja vanhemmat oli jo lähtenyt. Ja sitten minä olin vähän pökkärässä olossa, sit se vaan miksi, että mitä on tapahtunut. Ja sitten se hoitaja oli siinä, se vaan sanoi, että joo, että kun se nukahat, niin sitten minä heräsin. Minä olin aivan sekaisin, minä muista sitä itse mitään. Minä kuulemma olin niinku ruvennut repiimään kaikkia johtoja irti ja sanoi, että nyt minä pärjään, että minä haluan kotiin. Ja sitten minä olin niinku oksintunut tosi monta kertaa. Ja mulla on annettu 2 kertaa tosi rauhoittavaa lääkettä ja minä niinku riehuin kuulemma kuin joku mielipullu. Ja mulle ruvettiin jo laittamaan noita sitteitä. Mutta sitten minä niinku rauhoituin ja sitten vanhemmat oli lähtenyt ja ne sanoi, että oli nyt hyvää yötä ja äiti oli sitten sanonut, että kyllä se selvit vielä. Ja sitten minä takaisin rupesin nukkumaan ja sitten olikin jo sunnuntai-aamu ja vanhemmat tai niinku perhe tuli jo ihan aamusta ja
mulla oli paljon parempi olo. Ja totta kai mulla annettiin niitä lääkkeitä tosi paljon vieläkin. Ja sitten mulla oli tosi parempi olo ja vaikka kurkku oli kipeä ja tälleen, niin mä olin tosi iloinen, että mä olin ainakin selvinnyt sen 1 vuorokauden. Ja sitten siinä aamulla juteltiin vanhempien kanssa, oltiin sille rennosti. Tosin kyllä sitten kaikkia itketti, kun ei vielä voinut tietää, että selviinkö mie. Sitten tuli se osaston lääkäri ja se vähän katsoi kurkkuun ja tälleen. Sitten sanoi, että joo, että se et saa nyt syödä mitään nesteitä vaan, kylmiä nesteitä tällä hetkellä. Tai vähän vettä sain, niin kuin kylmiä nesteitä sain ja vähän niin kuin lämpimiä nesteitä juoma. Koska miten mä selitän sen silleen järkevästi. Eli kun mulla oli vielä, kun mä olin oksentanut silloin vielä lauantai-iltana, niin se oli vielä enemmän turvannut tää mun ruokatorvi ja sitten jos mä olisin syönyt jotain, mä olisin voinut vaikka tukehtua. Ja lääkärit ei halunnut ottaa sitä riskiä, eikä kukka, enkä minä, eikä perhe. Ja sitten ne sanoo, että jos sun olo jatkuu samanlaisena, maanantaihin asti eli joulu 24. päivää, niin silloin maanantai-aamulla mulla tehtiin sitten semmonen, lääkäri sanoo, että semmonen tähystys tonne vatsaan ja kurkkuun. Eli semmonen helvetin pitkä putki, missä on päässä kamera ja se niinku tehdään hereillä. Varmaan tiedätte mitä tarkoitan. Musta oikein selittää sitä paremmin. Ja sitten mie sunnuntaina perhe oli monta tuntia enää ja sitten mie tuoisin, että hei mie en enää nyt kuole, kun lääkärikin sanoi, että se ei voi enää silleen niinku teilata ja mulla oli paljon parempi olo ja mie sain jo kävelläkin ja näin ja sitten maanantai-aamuna vanhemmat olikin jo siinä kun heräsin ja sitten otettiin, että se kun tehtiin maanantai-aamuna se vatsatutkimus tai se tähystys. Sitten se lääkäri sanoi, että jos sitä näyttää tosi hyvältä, niin sitten mie saan lähteä kotiin suoraan ja se oli siinä. Mutta se tähystys tehtiin, se oli sit tosi kauhealta, siis kun siinä pitää olla herreillä. Ja sun pitää olla tietyssä asennossa, että saa liikkua. Sitten se putki viiää niin tosi hitaasti niin kurkusta alas, niin vatsalaukkuun asti. Ja se niin sulle tulee heti automaattisesti oksennusrefleksi, koska siinä on se putki siinä suu eessä ja se tuntuu, että se tukeut siihen. Mutta se oli kuitenkin pakko tehdä. Ja sitten oli tosi hyvät uutiset. Mie sain sitten syödä viikon päästä ihan ihan kiinteitä ruokkaa ja minä olin tosi iloinen ja me itkettiin vanhempien kanssa tosi ja siskon kanssa onnesta. Ja sitten me pääsin just kivasti jouluaattona, eli 24. päivä, mikä joulupäivänä. Ja me oltiin tosi iloisia ja vaikka se oli, mä olin tosi iloinen, että minä pääsin ja minä selvisin siitä. Ja oli se tosi kova kokemus meille kaikille ja näin. Mutta itse opin, että ikinä itsemurha ei ole mikään ratkaisu. Se ei auta mitään asioita. Kun sä itse näet sen kauheuden ja tajuut sen, niin se on ihan hirvetä. Siis oikeesti ei kannata tehdä sitä. Että se on maailman tyhmin teko, mutta ei sitä, kun siinä luulee siinä pienessä päässä ihan hetki, että hei, tätä olisi hyvä idea, mutta ei se oo. Oikeesti, jos teillä on tosi paha olo, niin kertokaa se jollekin vanhemmille tai siskoille, velille, ihan niin kuin kaikille huutakaa se apu ennen kuin se teette tommosta. Ja tälleen sitten vasta myöhemmin tajusin, että jos mä olisin vaikka selvisin, niin mä olisin saanut ikinä niin syödä ennen niin kiinteitä ruokia. Mä olisin loppuikäni syönyt nesteitä tai niin juonut. Niin onneksi ei niin käynyt oikeesti. Ja toivottavasti tää herätti monenlaisia tunteita, että oli se tilanne mikä tahansa, että enää, että ei sitä itsemurha oo mikään ratkaisu tai apu. Ja niinku, tiedättehän työ ihmiset sen. Se on myös laissa kielletty, mutta se on vaan. Mutta toivottavasti tykkäsitte tästä ja että voitte kommentoida ja kaikkea. Mutta hei, kiitoksia kun kuuntelitte tämän pienen tarinan. Mutta moikka!